tässä näin alkuun, niin päästään oikein seikkaan kireeseen. Nostaa kädet ilmaan. Hyvä, ja löytyykö sieltä pää? Ja pää, olkapää, peppu, polvet, varpaat, polvet, varpaat. Ja uudestaan kädet ylös. Pää, olkapää, peppu, polvet, varpaat, polvet, varpaat. Joo. Ja silmät, korvat ja vatsat avuta. Kädet ilmaan näin. Joo. Pää, olkapäät, peppu, polvet, varpaat. On hyvältä näyttää. Me olette taitavia, niin kokeillaan vähän nopeammin. Miten meidän käyttö on? Harjoitellaan sitä. Kädet ilmaan, hei! No pää, olkapää, peppu, polvet, varpaat, polvet, varpaat. Pää, olkapää, peppu, polvet, varpaat, polvet, varpaat. Ja silmät, korvat ja vatsaat avuta. Pää, olkapää, peppu, polvet, varpaat. Hyvältä näyttää, mutta menisin vieläkin nopeammin. Niin rallivauhtia. Kokeillaan. Ja lähtee taas. No pää, olkapää, peppu, polvet.